Mä ajattelin taas. Mut siis eikö olisi niinku, kun ajatellaan niinku nuorisoa, että ne käyttää liikaa kännykkää. Mutta jos se haluttaisiin niinku yhdistää sit siihen, että ne liikkuu liian vähän. Ja jos nämä kaksi asiaa haluttaisiin yhdistää, niin eikö olisi aika kätevä olla sellainen kuntopyörä, että ne, aina kun ne polkee, niin ne saisi ladattua kännykkää. Niin jos et polje, niin et myöskään käytä kännykkää. Tai sitten se voisi olla pyörässä, niin ne menisi samalla ulos. Business-idea. Tusaako ne takaisin enää? No siitä mä en tiedä. Haittaako se? Ja saako käyttää kännykkää ja polkea yhtä aikaa? Kai. Ei. Eikö? Ei. Tulee sakko. No mutta eihän puhelinta saisi käyttää muutenkaan, kun se on latauksessa. Niin. Jaksuttaa. Olihan mulla sekin ajatus, että yhdistettäisiin se huvipuisto ja kuntosali ja tuulivoimala. Niin ehkä toi olisi vähän niin kuin sellainen fiksumpi toiminto. Kun mä sitä niin kuin ajattelin, että jos tehtäisiin sellaiset kuntoportaat tuulivoimalaan asti, sinne ylös asti, missä ne siivet menee näin, niin jokainen niin kuin kuntoilisi sinne ylös. Sitten olisi semmoinen kori, mihinkä hypätään, hop! Ja sitten tultaisiin niin sillä niin liike, vai mitä energiaa se on, kun se pyöräyttäisi sit sen siiven näin ja heittäisi sut siitä silleen, niin siinä niin yhdistyisi ne kaikki kolme. Kuntosali ja tuulivoima vai ei se ole sitten enää tuulivoimaa. Toki jos tuulisi kovaa, niin saisi kunnon kyydit. Mitähän kunto siihen on mieltä?